Asuntomessuja on järjestetty Suomessa joka kesä jo vuodesta 70 lähtien. Vuosikymmenten saatossa rakennussäädökset, tekniikka ja tavat ovat muuttuneet velkoisesti. Samoin ihmisten maku ja talojen tyyli. Kaikilla asuntomessuilla yleisö on saanut äänestää komeinta messutaloa. Nyt puolestaan on aika valita kautta aikojen komein asuntomessutalo. Ennen kuin päästämme teidät, arvoisat katsojat, äänestämään omaa suosikkianne, päästämme ääneen Millan ja Eevan. Kaksikko on kahlanut läpi kaikki asuntomessujen 45-vuotisen historian messutalot ja valinnut niistä finaaliin 6 erilaista kotia. Tässä jaksossa Eeva esittelee meille messukansaa puhuttaneen talon Lappeenrannasta vuodelta 1999. No nyt meillä on talo, mistä mä oon todella innoissani. Joo. Koska tää on jakanut mielipiteitä toden teolla ja hauska kuulla, mitä sä tästä ajattelet. Ja seuraava talo on Stefan Lindforsin kubikotalo. Joo, se onkin mielenkiintoinen tapaus. Ja siitä on messukävijöiden monenlaisia mielipiteitä. Se on herättänyt paljon tunteita, mikä on tietysti aina tosi hyvä asia. Joo. Ja sehän on kansansuussa muotoutunutkin eri nimisiksi, että sitä on sanottu Lego-taloksi ja Ferrari-taloksi ja kuutioksi. Mitä kaikkea rakkaalla lapsella on monta nimeä. Siis todella hauska, että tämä ei ole jättänyt ketään kylmäksi. Ei varmasti. Että rakastettu tai vihattu. Joo, kyllä. Katsotaanko vähän? Mielenkiintoinen, katsotaan. Eli talo on kuutio. Kyllä. Ja siinä on Legon värityskin. Siinä on se julkisivu on punainen, keltainen ovi, joo, siniset ikkunan pielet. Ja sitten asuntomessaltahan oli pinnoitettu jonkinlaisilla lateksilla. Eli semmoinen kiiltävä muovipinta. Joo. Joka ei oikein sinänsä sovi niinku luontoon niinkään, mutta silti se jotenkin se oli niin poikkeava. Et joo. Kun tutustuu tähän lähemmin, niin mä itse asiassa tykkään tästä aika paljon. Joo. Mä kuulun niihin. Okei. Tämä on siis mielestäni jännä, miten tää, niinku, se pomppaa niin sieltä luonnosta, joo, niin siinä on aika voimakas kontrasti tähän suomalaiseen pehmeeseen luontoon. Mutta sitten tähän on vähän niinku, tuotu semmoista leikkisää maailmaa tällä tämmöisellä aurinkokukkakedolla, mikä ympäröi tätä tai on tässä vierustalla. Ja sitten ne mittasuhteet jännästi menee siinä niin, että kun ne aurinkokukat on niin valtavan suuria, niin sitten tuleekin vähän semmoinen fiilis, että olisi pieni Lego-talo. Tässä on idean tässä talossa myös se, että kun päästään noilla rappusillahan päästään suoraan sinne katolle. Mm. Ja siellä on terassi, että tavallaan jatketaan sitä pihaa siellä katolla. Niin se olikin siinä ajatuksena, että se piha löytyykin sit sieltä ylhäältä, mistä onkin paljon hienommat näköalat. Joo. Tämä on tavallaan semmoinen tulevaisuuden koti. Tämä on semmoisista palasista, osista koottu insinöörihirrestä. Että siellä sisällä on sähkö, LVI, kaikki on niistä. Ja jatkossa ei tarvitse sitä tulevaisuudessa, ei enää rakennettaisi kotiin, vaan asennettaisi. Että samaan hintaan saisi tavallaan valmiin kodin, kun se, että rakentaa sen ja asentaa sinne vielä sähköt ja vedet. Joo, mun mielestä on aika mielenkiintoinen konsepti. Konseptina kyllä, mutta en ole näitä nähnyt. Niin, että mikähän siinä sitten on ollut? Että tämäkin on sitten purettu, tämä messutalo. Tätähän ei ole siellä enää. Ei ole enää. Ja moni oli niin kuin yllättynyt sisältä, että se oli niin sen verran iso. Mm. Ja sen verran jotenkin kodikas sisältä. Tässä on tosi pienet ikkunat. Joo. Mikä sitten taas saa aikaan sen, että tuolla on tavallaan niinku ihan oma maailmansa tuolla sisällä. Että sä oot siellä vähän niinku turvassa jossain. Tämä on hyvä tämmöisen niinku messutalona myös se, että herättää ajatuksia ja herättää keskustelua paljon. Koska messuillahan ollaan siksi, että saadaan ajatuksia asumiseen. Joo. Niin musta on niinku, että ollaan vähän niinku käyty tulevaisuudessa tuossa jo, niin se on musta hieno asia. On. Niinpä niin. Esiraadiltamme ei tunnu juttu loppuvan, joten jätetäänpä parivaljakko jatkamaan aiheesta keskenään. Kuunnellaan sen sijaan tutun kansanmiehen tuomio talosta. Joo, jos olisi hattu päähän, niin ottaisin pois. Vaatii kovaa luontoa mieheltä, jos tuollaisen pytingin omalle maalle tekisi. Ja jos tekisin, niin kyllä valakotakkiset tulisi hakemahan kotua pois. Näinhän se saattaa olla. Tai olla olematta. Sano sinä. Poikkea verkkosivuillamme ja äänestä omaa suosikkiasi. Voit samalla voittaa liput tulevan kesän asuntomessuille Vantaalle. Terve menoa äänestämään!